Joo. Mennäänkö taas Securityin vai johonkin muulle? Ei oo väliä. Battle Royale! That's gas you don't wanna breathe. Make your way to the safe zone. Mennään tohon päähän silleen, että saadaan oikeesti pidettyä tää homma hanskassa. Tossa on kaveri. Tossa toinen kaveri. Joo. Kontrolli katolla. Vittu, toisessa suunnassa minä pautti. Tulee, tulee, tulee! Mä heitin vaan random stunni. Tää on nyt vähän fuck tilanne. Oi oi, mua ammutaan tuolta! Loput on kontrolle. Hyvä. Siellä, siellä mä yritin heittää combat balla. Ne on siellä, ne on siellä. Ei. Nyt se on kakkonen niin. Vittu. Ois pitänyt vaan ottaa mun AK-pässi. Oho! Mitä ihmettä? Tää kaveri teki niinku viimeisen hetken tämmösen parannuksen. Oliks mä kertaakaan?